Valitse hiuslaadullesi sopiva lämpötila. Paksut ja luonnonkiharat hiukset tarvitsevat korkeamman, hennoille ja käsitellyille hiuksille riittää matalampi lämpö. Noin 180–190 astetta on sopiva aloituslämpötila kaikille hiuslaaduille. Vie muotoilurauta hiusten tyveen ja purista suoristettava osio kevyesti lämpölevyjen väliin. Lähde liuuttamaan muotoilurautaa kohti latvaa saman tien, jottei hiusten pintaan jää puristusjälkeä. Pidä liuutus tasaisen rauhallisena ja puristusote sopivan napakkana. Laitteen lämpötilan ja suoristettavan osion koon ollessa sopivat, hiukset suoristuvat yhdellä vedolla. Voit halutessasi viimeistellä latvat vielä erikseen taivuttamalla niitä kevyesti sisäänpäin. Suorista otsahiukset parissa vaakaosiossa kampaa apuna käyttäen.